Hei vaan kaikille ja tervetuloa mukaan. Onko se valmis pistämään uusiksi koko sun käsitysten treenaamisesta? Koska usko tai ala, kuntoilumaailmassa on käynnissä ihan hiljainen vallankumous. Ja nyt me pureudutaan siihen, miksi tää tulee muuttamaan ihan kaiken. Kysytään suoraan. Onko susta koskaan tuntunut siltä, että ne perinteiset kuntosalitreenit on vähän, mekaanisia, merkityksettömiä tai ihan suoraan sanottuna kuolettavan tylsiä? Jos vastasit joo, niin et todellakaan ole yksin. Tuntuu, että nykyajan kuntoilu on ajautunut vähän umpikujaa. Treenistä on tullut semmoinen mekaaninen suoritus, joka ruokkii enemmänkin eristäytymistä kuin yhteisöllisyyttä. Ihan oikeasti. Kävele mille tahansa salille, niin mitä sä näet? Ihmisiä laitteessa, napit korvilla, laskemassa toistoja, tuijottamassa ruutuja. Siitä puuttuu jotain tosi olennaista. Mutta mietipä, jos liikunta voisikin olla jotain paljon enemmän. Nyt siirrytään siitä ongelmasta ratkaisuun. On nimittäin aika ihan erilaiselle lähestymistavalle. Tämän kaiken ytimessä on yksinkertainen, mutta samalla ihan älyttömän syvällinen filosofia. Terve sielu terveessä ruumiissa. Ja tämä ei ole mikään pelkkä lause, vaan se on se periaate, joka ohjaa ihan jokaista tuntia. Se muuttaa treenin pelkästä fyysisestä suorituksesta kokonaisvaltaiseksi kokemukseksi. Ja tässä on se avainajatus, joka erottaa tämän kaiken perinteisestä salihinkkaamisesta. Kyse ei ole vain kaloreiden polttamisesta. Kyse on taitojen, ymmärryksen ja aidon syvältä kumpuvaan itseluottamuksen rakentamisesta. Se on se ero suorittamisen ja oppimisen välillä. No mitä tämä toiminnallinen oppiminen sitten käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että treenaamisesta tulee matka, ei mitään pakkopullaa. Sä et ainoastaan kehitä voimaa, vaan sä opit aitoja, oikeita kykyjä. Sellaisia, jotka kantaa sun mukana salin ulkopuolelle, kaupan kassajonoon, työpaikan portaisiin, ihan kaikkiin elämän yllättäviin tilanteisiin. Okei, nyt sukelletaan siihen, miten tämä filosofia herää eloon meidän tunneilla. Koko homma rakentuu ahden todella vahvan ydinpilarin varaan. Eli meillä on 2 peruspilaria, fast ja safe. No, fast-tunneilla siellä rakennetaan ihan oikeata toiminnollista voimaa ja kuntoa, just niihin arjen haasteisiin. Ja sitten on safe-tunnit. Siellä taas keskitytään käytännön taitoihin, itseluottamukseen ja siihen, että sä pystyt sopeutumaan ihan yllättäviinkin tilanteisiin. Ja kun nämä 2 lyödään yhteen, susta ei tule pelkästään vahvempi, vaan myös taitavampi ja paljon itsevarmempi. Otetaanpa esimerkki fast-puolelta. Tunti nimeltä Fighting Fit. Unohda se yksitoikkoinen salitreeni. Tämä on dynaaminen, kamppailulajeista inspiroitunut treeni, joka ei ainoastaan rakenna voimaa ja kestävyyttä, vaan se ihan oikeasti sytyttää sun räjähtävän tehon ja terävöittää keskittymiskykyä. Entäs tämä sitten? Human Multigym. Joo, sä luit ihan oikein. Tällä tunnilla sun treenikaverista tulee sun tärkein treeniväline. Se on aivan uskomattoman hauska ja tehokas tapa rakentaa voimaa yhteistyön, kommunikaation ja luottamuksen kautta. Ja hei, mikä parasta, ei enää jolottamista laitteisiin. Siirrytään sitten safe-tunteihin. Itsepuolustustunnit eivät ole pelkkää tekniikoiden opettelua, ne on elämäntaitoja. Sä opit tilannetajua, ennaltaehkäisyä ja sellaista itseluottamusta, joka kulkee sun mukana ihan kaikkialle. Se on voimaantumista, joka todella kantaa. Ja nuorten parkouritunneilla opitaan näkemään ympäristö ihan uudella tavalla. Seinät, kaiteet, penkit, ne eivät ole enää esteitä, vaan mahdollisuuksia. Tämä kehittää luovaa ongelmanratkaisua ja rakentaa sitä aitoa, oikeaa itseluottamusta riskien ja pelonhallinnan kautta. Ja mikä tässä on todella siistiä, on se, miten sä voit yhdistellä näitä tunteja ja saada siitä vieläkin enemmän irti. Okei, katsotaanpa ihan konkreettisesti, miltä yksi viikko voisi näyttää. Sä voit aloittaa maanantaina Smelt and Forge-tunnilla, jossa rakennetaan raakaa, toiminnallista voimaa. Keskiviikkona siirtytkin kehittämään käytännön turvataitoja itsepuolustustunnilla, ja viikon päätteeksi perjantaina sä löydät tasapainon ja opit hallitsemaan stressiä Qigong-ryhmässä. Huomaatko pointin? Voimaa, taitoa ja mielenrauhaa, kaikki yhdessä paketissa. Tässä puhutaan siis ihan aidosta, kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista. Kuulostaa aika inspiroivalta, eikö? Joten seuraava luonnollinen kysymys onkin, että miten sä voit itse hypätä mukaan tähän liikkeen vallankumoukseen? Ja meillä on ihan mahtavia uutisia. Tämä kaikki on nyt sun saatavilla, sillä uudet lähiopetustunnit käynnistyvät ihan pian Espoossa. Tässä ne tärkeimmät faktat. Tunnit pidetään Liikuntakeskus Kameleontissa, Espoon Leppävaarassa
Ja homma lähtee käyntiin 12. päivästä tammikuuta 2026. Ja nyt tulee se paras osuus. Sä voit kokea tämän kaiken itse ja vieläpä täysin ilmaiseksi. Me kutsumme sut avoimien ovien päiville heti avajaisviikolla. Tule messiin, kokeile eri tunteja, tapaa valmentajat ja fiilistele sitä ilmapiiriä. Tämä on meidän lahja sulle, ilman mitään sitoumuksia tai paineita. Paikkoja on kuitenkin rajoitetusti, joten kannattaa toimia nopeasti. Mene osoitteeseen www.mindsets.eu/book-online ja nappaa sieltä oma paikkasi avoimille oville tai kokeilutunnille. Jätän sut vielä miettimään tätä. Jos oppiminen voisi olla samaan aikaan fyysistä, leikkisää, luovaa, älyllisesti haastavaa ja yhteisöllistä, siis ihan kaikkea etkö sä antaisi sille mahdollisuutta? Mä toivon todella, että nähdään tunneilla. Kiitos kun olit mukana.